Hei taas kaikille. Eletään syyskuun puolta väliä vähän yli ja meillä on kesäloma päällä ja koronahan jyllää uutta kierrostaan. Koska meillä on kesäloma, niin lomaakin täytyy jollakin muotoa viettää muutakin kuin vain tekemällä kotihommia, kuten tänään. Ja olemme päättäneet lähteä Eurooppaan, koska siihen tällä hetkellä Suomi sallii, että poistumme rajojen yli. Lappiin emme siis onneksi tarvitse tässä vaiheessa lähteä, se olisi sitten plan B. Suuntamme siis perjantai-aamuna kohti Viroa, Tallinnasta vieläkin sitten Virossa hieman eteenpäin meidän suuriin juhliin, joista Vesa kertoo sitten lisää. Ja tällä hetkellä saattaa näyttää jopa siltä, että pääsemme Virosta eteenpäin. Ja Vesa voi ottaa koppia meidän juhlista, mitkä meillä siellä ensi viikonloppuna odottaa. Joo, meidän asuntoauton väkihän nyt täyttää onnellisesti keskimäärin 100 vuotta tossa ja me mennään... Niin, otetaan sillä. No niin, proost. Onneksi olkoon. Mennään Viroon juhlistamaan. Eli suomeksi lähdetään vähän karkuun tältä kotomaasta. Aloitetaan sillä meidän 100-vuotisjuhlat ja vaikka me nyt ollaankin täällä netissä esittäydytty matkailuauton untuvikkoina, niin edelleen me ollaan matkailuauton untuvikkoja, mutta reissattuhan me ollaan parikymmentä vuotta ympäri Eurooppaa, että joka maa ja kolkka suurin piirtein on tuttu moottoripyörällä tai autolla. Me ei lentokoneella olla paljon reissuja tehty. Tämä matkailuautokin me sen takia ostettiin, että me päästään näpsäkästi tätä Euroopan matkailua jatkamaan. Tosiaan nyt viime lauantaina, eli 3 päivää sitten meidän hallitus teki päätöksen, että kaikki maat, joissa koronan ilmaantumisluku on alle 25, niin on niin kuin auki ilman karanteenia Suomelle, mikä tarkoittaa meille kääntäen sitä, että me voidaan näissä tietyissä maissa käpästä ja meidän ei silti tarvitse mennä 8 viikoksi karanteeniin. Nyt mä tiedän, että siellä katsojissa on väkeä, jotka sanoo, että senkin sijat te tuotte Suomeen koronan. Mutta tämä on matikkaa tämä korona ihan oikeasti. Minäpä näytän täältä kännykästä kohta pikkuisen faktaa. Tässä meillä on nyt kartta koronan ilmaantuvuudesta Suomesta. On noin viikon vanha. Me asutaan Päijät-Hämeessä, missä koronan ilmaantumisindeksi on 28,6, mikä tarkoittaa, että tämän viimeisen hallituksen päätöksen mukaan me ei saataisi edes matkustaa Suomeen, koska 25 on raja. Naapurimaakunnassamme Etelä-Savossa se on jopa 33,4, että heillä ei ole mitään toivoa matkustaa Suomeen sieltä. No, tässä taas on nyt sitten alueet, mihin tämän hallituksen päätöksen mukaan on mahdollista matkustaa. Ja hei, huomioikaa nyt, että jokaisessa näissä vihreässä maassa, mitkä tässä näkyy tässä kartalla, niin koronan ilmaantuvuus on heittämällä vähemmän kuin meidän kotimaakunnassa. Eli kun matikkaa nyt ihan raasti ajatellaan, niin meillä on pienempi riski saada pöpönen siellä kuin meidän kotiseudulla. Mitä meillä on nyt auki? Meillä on Baltia, Viro, Latvia, Liettua, Puola, Slovakia, Saksa, Ruotsi, Norja. Ja tähän meidän täytyy reissu rakentaa. Reissuhan tietysti elää tilanteiden mukaan, eli sitten kun päästään vihdoin viimein onneksi sinne Viroon, niin katsotaan sitten mikä se tilanne on siellä. Eli tämä reissu on siinä mielessä todella mielenkiintoinen, että meillä tämä pandemia-aikaa ja meidän reissu, kun se on aikaisemmin muuttunut meidän omien tahtomusten ja mielipiteiden mukaan ja sääolosuhteiden, niin nyt se muuttuukin pandemian mukaan, että ihan mielenkiintoista kokea. Koronalle siitä itse asiassa suuri kiitos, että miksi tämä auto meillä on, koska silloin toukokuussa, kun meidän piti lähteä moottoripyörällä Venäjälle, niin päädyimme sitten sen takia vuokraamaan asuntoauton tai matkailuauton, koska sinne moottoripyörällä ei Venäjälle olisi päässyt eikä minnekään muuallekaan, eikä Suomessakaan hotellit ollut auki. Niin kiitos siis koronan, että tässä harrastuksessa ollaan nyt kiinni. Joo, alkuperäinen suunnitelma meillä tällä meidän kesälomalla, me puhutaan kesälomasta, koska me ei kesällä saatu pitää kesälomaa, niin se on nyt syyskuun lopussa ja lokakuun meillä on kokonaan nyt kesälomaa. Ja kesää me lähdetään nyt jahtaamaan ihan tosissamme, että jos me saataisiin vielä meillekin pikkusen kesää aikaiseksi, vaikka ollaan tässä töissä raadettu koko helkkarin vuosi. Ja tosiaan,
tää on jännittävä reissu meille. Paljon ollaan reissattu, mutta eka kerta täällä vehkeellä. Tulee paljon uutta, joudutaan etsiä auki olevia camping-alueita. Miten pärjätään kaasujen, sähköjen, vesien kanssa, vierasmaa. Kaikki on meille uutta, vaikka tämä muuten hyvin tuttu harrastus onkin. Ja tosiaan, niin kuin Jaane jo tuossa sanoi, niin tämä koronahommeli, niin aiheuttaa. Me jo etukäteen tiedän, että Viro on nyt varmuudella auki tämän viikon lauantaihin asti. Me ehditään livahtaa joka tapauksessa Viro, se on varma asia. Latviassa on ongelma. Ensimmäinen ongelma se, että Suomen matkailijat saa mennä Latviaa tällä hetkellä, mutta viitisen päivää sitten Latvia kielsi, että Virosta ei saa tulla tuonne Latviaan. Ja nyt katsotaan sitten, kun me aiotaan härskisti ajaa nyt vaan Latvian rajalle ja kysyy, että saadaanko me ajaa teidän maan läpi. Mehän käytännössä ajetaan Viro-Latvia-Liettua niin kuin pysähtymättä läpi, niin kuin me aina ennenkin ollaan tehty, että no ehkä Liettuassa voi jo jäädä yöksi, katsotaan miten se matka tälvenpainella edistyy. Mutta siinä on eka nyt jännitysmomentti, että miten meille käy Latvian rajalla ja sitten meillä on suunnitelma B. Jos meidät Latviassa käännytetään ympäri, niin jäädään ajelemaan vähäksi aikaa Viroa matkailuautolla. Pitkäksi aikaa. Pitkäksi tai pätkäksi, mutta B-suunnitelman mukaan me voidaan hypätä. Mä katson, että Virosta ei tällä hetkellä pääse lautalla Saksaa suoraan pomppaamaan. Ne on varmaan covidin takia nyt poikkastu ne yhteydet, mutta me päästään Tallinnasta Tukholmaan. Ja siitä nyt vähän tulee yläkautta lenkkiä, mutta mä olen haaveillut, että jos Latvia on kiinni, niin hypättäisiin Tallinnassa laivaa, ajettaisiin Tukholmaa ja sieltä mentäisiin sitten Etelä-Ruotsiin, mistä Tanska ylitse pompaten hyppäisimme laivalla Saksaan sitten ja mietittäisiin uudestaan, mutta se olisi niin kuin suunnitelma B. Tai sitten jos menee oikein päin persettä, niin sitten pyöritään Virossa, minkä jaksetaan ja sitten tullaan lopuksi lomaa Suomeen pyörimään. Kyllä, mulle riittää ja siis ihan pelkästään se Virokin, jos se silleen ottaa. No joo, en mäkään pahana pidä. Mehän ensi alkuun suunniteltiin, kun ei tiedetty, että nämä rajat tämän verran aukeaa, niin suunniteltiin, että pyöritään tässä Suomessa ja ehkä kävästään Norjassa. Mutta vaikka siellä on tosi moni karavaanari ja motoristi tänä vuonna käynytkin, niin pikkusen se on meille klisee. Me ollaan sen verran veivattu näitä kotiseutuja. Että minähän olen lapsen melkein asunut Lapissa, että lapsuusajan. Se nyt, mitä mekin nyt ollaan tässä kotimaan matkoja tänä vuonna tehty, niin ne nyt on ollut tämän laitteen harjoittelua vähän ja käyty paikoissa, missä me ollaan vuosia sitten käyty uudestaan ja viritelty sellaista mukavaa tunnelmaa, mutta kyllähän meidän niin kuin mieli ulkomaille koko ajan reissua palaa. Ja mä oon niin loman tarpeessa, että vaikka istuisin Tallinnan satamassa matkaparkissa, niin sekin käy. Mutta kyllä se tästä. Mä uskon, että tulee mahtavaa materiaalia, tulee jännittäviä hetkiä. Toivottavasti ei tule maantierosvoja, mutta että saatte sitten nähdä pätkästä videoa, katsella, miten korona ollaan juostu karkuun ja onko korona saanut meidät kiinni. Ja niin kuin sanoin, että tämä on siinä mielessä haasteellinen reissu, että ensimmäistä kertaa ulkomaille tällä autolla, ekaa kertaa kissojen kanssa ulkomaille. Yleensä meillä on ollut siis koira mukana. Ja tästä tulee ihan mielenkiintoista juttu. Joo, me tosiaan hommattiin tuossa jo noin kuukausi puolitoista sitten kissoille passit, niin ne on rokotettu ja paperit on valmiina, että kissat saa hyvällä omalla tunnolla ottaa mihin vaan EU-alueelle mukaan. Perhosia vatsassa pitkästä aikaa. Joo, kyllä tämä nyt ihan uudenlaista verenpaineen nousua aiheuttaa hyvänlaista toki kuoreisesti kyseessä. Niin nautin. Mutta kukas viisas se olikaan, joka sanoi, että koronaa vastaan, että kannattaa käydä saunassa, ottaa vodkaa. Oliko siinä mitään muuta? Ei, otetaan vodkaa, käydään saunassa. Joo, otetaan semmoista ja jos tällainen kohellus kiinnostaa, niin jääpähän seuraamaan, painat tilaa nappia ja ehkä painat sitä kelloakin, niin saat ilmoituksen, kun tulee uusi jakso tästä meidän Euroopan kohelluksesta. Meidät kannattaa tilata kotiin, ei fyysisesti läästä, mutta juu, älkää, että meidät oikeasti kotia ne haluaa, mutta jos katselitte apukoulutasosta huumoria täältä. Niin joo, se on ihan hauskaa joskus meille kaikille. Ei muuta kuin prost ja kohti prost. Uusia seikkailuja. Tästä voi vielä tulla ihan hyvä reissu. Tervetuloa mukaan. Joo, moi.
se kuvaa. Pitikö mun sanoa tässä jotain? En mä tiedä. Aloitetaan. Aijaa, mun ei tarvitse sanoa mitään. Sä et saa aloittaa. Ole hyvä. Ei. Ja ihanaa. Otetaan ihan, nyt pistetään, että me eletään elokuun. Ai niin, joo, okei. Okay, sano silleen, että okay, koronakesänä. Tätä. No, no. Sano jotain viisasta. Hei, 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 hei.